on ihmiskunnan suurimpien sankarien ja demonisten vihollisten viimeinen taistelu. Mutta tällä kertaa emme seuraa mitään ylistettyä ylivoimaista sankaria. Sen sijaan päähenkilömme on vain tavallinen jalkaväen sotilas, joka tekee työtään ahkerasti. Koska hän on niin alhainen heittiö, terävä harhalaaser ampuu suoraan hänen rintakehänsä läpi, isku on niin voimakas, ettei hän edes vastusta vaan antaa sen mennä läpi. Ja siihen hänen tarinansa päättyy. Viimeisinä hetkinään hän katselee ympärilleen taistelukentälle kuolleita ja hajallaan olevia sotilastovereitaan. Mitä tulee niin kutsuttuihin suurimpiin sankareihin, he ovat kiihkeässä yhteenotossa ihmiskunnan arkkivihollisen, nesteyttäjän kanssa. Sankarien joukossa on 4 urheaa soturia, joista jokaisella on ainutlaatuisia piirteitä ja prameilevia voimia. Ja sitten on kavereita, kuten meidän poikamme, jalkaväen sotilaita, jotka on heitetty uhrautuviin nappuloihin. Nämä kaverit ovat pohjimmiltaan kuin NPCitä, jotka seisovat nurkassa ilman dialogia. Heidän tarkoituksensa, vain kuolla. Hän tuntee itsensä säälittäväksi miettiessään, miten vähän hän on osallistunut tähän sotaan. Voi kun hän olisi syntynyt jonkinlaisella lahjakkuudella. Mutta niin voimakkaita kuin nuo sankarit ovatkin, heilläkään ei ole mahdollisuuksia. Nesteyttäjä leikkaa heidät läpi kuin kurkut. Kirjaimellisesti yksi isku riitti pyyhkäisemään heidät pois. Kävi ilmi, että hirviö vain leikki saaliinsa kanssa koko ajan. Ihmiskunnan kohtalo on vihdoin sinetöity jo, tai ainakin niin Grey Lee ajatteli. Sitten hän muistaa, että hänen sydämensä on jo silputtu, mutta silti hän ei ole kuollut. Seuraavaksi hän tietää seisovansa keskellä raunioita. Hänen edessään on tämä kaikkivoipa olento, joka ei anna mitään tietoa siitä, mitä on meneillään. Salaperäinen tyyppi väittää, että Greyn keho on jo parantunut, mutta villi juttu on, että hän paransi itsensä käyttämällä voimia, jotka ovat olleet syvällä hänessä koko ajan. Olento sanoo edelleen, että Grey on itse asiassa paljon vahvempi kuin nesteyttäjä, sama paskapää, joka teurasti kaikki nuo sankarit kuin siat. Hän ei kuitenkaan ole varma, pystyykö Grey edes käsittelemään sitä voimaa. Toistaiseksi olento lainaa pojallemme osan omasta voimastaan, juuri tarpeeksi nesteyttäjän kukistamiseen. Takaisin todellisessa maailmassa Greyn miekkaa ympäröi välittömästi mysteerinen energia, jonka kaikkivoipa olento on lahjoittanut. Hän ei tuhlaa aikaa vaan testaa tätä energiaa nähdäkseen, onko se todellista vai vain tyhjää puhetta. Käy ilmi, että tässä voimassa on vakava potku, niin paljon, että nesteyttäjä itse asiassa kehuu Greytä hänen voimastaan. Mutta se ei vieläkään riitä. Kun Grey iskee uudelleen, hänet viiletään kahtia kuin muutkin. Verta pursuaa hänen halkaistusta ruumiistaan, kun nesteyttäjä, kummallista kyllä, kehuu häntä jälleen. Hän on ensimmäinen ihminen, joka on pakottanut nesteyttäjän niin pitkälle, että hänen oli mentävä täysillä, mutta nesteyttäjää odottaa uusi yllätys. Grey ei ole vielä valmis. Se mustahko energia ruokkii häntä. Hänen alavartalonsa, joka oli poissa hetki sitten, on nyt uudistunut, kokonaan pimeästä energiasta tehty. Veli menee täysillä musta apila tilaan tuon massiivisen miekkansa kanssa. Se on näky, jonka voi nähdä, kun ajattelee, että joku voisi todella saada nesteyttäjän horjumaan. Vihollinen ei näe muuta vaihtoehtoa kuin heittää ylös hunajakennokilven suojellakseen säälittävää itseään. Grey ei edes näytä enää ihmiseltä. Hän syöksyy alas jättimäisen teränsä kanssa, ja isku lähettää kirjaimellisia shokkiaaltoja ilman läpi. Kilpi pirstoutuu kimalteleviksi palasiksi, ja herra röyhkeä päätyy syömään paskaa iskun täydeltä voimalta. Nyt paskapää todella miettii, onko se, mitä hän taistelee, edes ihminen. Helvetti, hän ei ole varma, onko Grey edes elossa. Samaan aikaan poikamme kysyy itseltään samaa asiaa. Mutta juuri nyt kaikki, mikä on tärkeää, on taistelu. Ja joo, tämä friikki on kova kuin mikä, mutta poikamme on myös päättänyt tehdä matematiikan ja hajottaa tämän paskapään. Hän ei aio lopettaa ennen kuin tämä uhka on pyyhitty pois. Hän heittää uuden villin viillon, ja tämä karmiva lutka alkaa vuotaa tätä karmivaa kultaista verta. Vastauksena friikki repäisee irti jonkin seuraavan tason jutsun ja kasvattaa taivaalliset siivet. Näyttää siltä, että hän leikkii itse ajan kanssa. Päivä muuttuu yöksi, ja kuu loistaa kuin jumalten valonheitin. Se on melko vaikuttavaa, ja Grey myöntää sen, mutta ei tarpeeksi vaikuttavaa horjuttamaan hänen itseluottamustaan. Hän painaa kaasun pohjaan ja laukaisee ennaltaehkäisevän iskun suoraan nesteyttäjän niskaan, mutta yllättäen miekka ei lävistä. Hänen ympärillään on taas jokin outo kilpi, ja sitten hän alkaa jauhaa hölynpölyä, joka lentää suoraan pääni yli. Ilmeisesti tässä todellisen hämärän tasossa mikään ei voi vahingoittaa häntä, tai ainakin niin tämä paskapää väittää. Hän käskee Greyn katsoa ylös taivaalle nähdäkseen, kuinka syvällä paskassa hän todella on. No,
Poikamme katsoo ylös uteliaisuudesta ja näkee sokaisevan tähden kaltaisen asian, joka loistaa halulla voimakkuudella. Sitten boom! Se asia syöksyy alas kuin hiton meteoriitti ja tuhoaa Grayn olemassaolon. Nesteyttäjä seisoo voittoisana ja tuijottaa taakse jäänyttä kraatteria. Mutta onneksi tuo aiempi salaperäinen olento ilmestyy jälleen juuri ajoissa kelatakseen kaiken taaksepäin ja lähettääkseen poikamme takaisin menneisyyteen vain yhdellä tehtävällä, joka on pelastaa maailma. Muuten, tuon salaperäisen miehen nimi on Kronos. Ilmeisesti hänellä ja nesteyttäjällä on jonkinlainen historia, mutta kukaan ei kerro meille minkälaista. Joten, joka tapauksessa, leikkaus takaisin poikaamme, joka avaa silmänsä rauhallisella vihreällä naapurustolla heti regressionsa jälkeen. Se on hiljaista, rauhallista ja rehellisesti sanottuna aika hiton valokuvauksellista. Käy ilmi, että hän on kotikaupungissaan, Renaton kylässä. Ei vain kotikaupungissaan, vaan sen menneessä versiossa. Hän on melkein 15 vuotta menneisyydessä. Näyttää siltä, että Kronos piti sanansa. Gray on lähetetty takaisin ajassa saadakseen yhden viimeisen mahdollisuuden pelastaa maailma. Yhtäkkiä pistävä kipu ryömii hänen kätensä läpi. Kun hän katsoo kättään, hän huomaa haavoja ja siteitä kiedottuna ranteensa ympärille. Nyt kun hän ajattelee sitä, tämä oli aika hänen elämässään, jolloin hän oli pohjimmiltaan Belderin ja hänen jenginsä nyrkkeilysäkki. Mutta tällä uudella elämän mahdollisuudella olisi aika säälittävää, jos häntä edelleen kiusattaisiin. Toisaalta ei ole mitään mahdollisuutta, että hän voisi taistella noita kavereita vastaan suoraan. Veli on täysin heidän sarjansa ulkopuolella. Jälkikäteen ajatellen jopa nesteyttäjän lyöminen kuulostaa unelmalta. Joka tapauksessa hänen on selvitettävä, miten käsitellä näitä kiusaajia, tai hän on tuomittu elämään samaa kärsimystä uudestaan ja uudestaan. Vaikuttaa siltä, että veli ei voi saada taukoa, vai voiko hän? Hän sattuu kompastumaan samoihin kusipäihin, joita hän on pelännyt eniten. Tietenkin se on Belder ja hänen kätyrinsä. Koska he ovat olleet tylsistyneitä viime aikoina, he ovat metsästäneet kaveriamme, innokkaita jatkamaan hyvän vanhanaikaisen kiusaamisen perinnettään kuin se olisi heidän uusi uskontonsa. He heittävät varamiekan hänen jalkoihinsa ja käskevät häntä nostamaan sen. Poikamme tuijottaa miekkaa ymmällään. Hän ei vieläkään ole keksinyt, mitä nämä roistot aikovat. Loppujen lopuksi siitä on kulunut 15 vuotta, joten muistot ovat hieman hämäriä. Belder olettaa sillä välin, että Gray teiskentelee olevansa tietämätön tarkoituksella, joten hän on niin ystävällinen, että muistuttaa häntä heidän tavallisista pilataisteluistaan. Sen kuultuaan Gray yrittää nopeasti harjata nämä tuholaiset pois huomauttamalla loukkaantuneesta kädestään. Hän on kiitollinen kutsusta, mutta valitettavasti hän ei voi liittyä, koska vamma ei ole vielä parantunut. Mutta näyttää siltä, että veli ei voi ravistella näitä kulkureita, ellei hän nosta miekkaa ja taistele. He jopa vakuuttavat hänelle, että miekat ovat täysin tylsiä, joten loukkaantumisen mahdollisuus on tuskin olemassa. Gray ei kuitenkaan voi ravistaa pois tunnetta, että loukkaantuminen on edelleen mahdollista. Riippumatta siitä, kuinka tylsä terä on, se on silti rautakimpeel. Yksi väärä osuma väärään paikkaan voisi varata sinulle yhden suunnan lipun taivaaseen. No, hänellä on pointti. Yksi hellävarainen napautus palloihin, ja olet kaksin kerroin maassa sietämättömässä tusinakassa. Mutta nämä kaverit eivät näytä ymmärtävän Grayn sanojen logiikkaa. Belder ottaa asennon valmiina iskemään. Hän ei pidä kieltävistä vastauksista Grayltä, joten hän hyökkää kuin raivoava härkä aloittaakseen kaksintaistelun. Gray sai aikaa tarttua miekkaan, mutta se on jo myöhäistä, Belder on jo hyökkäämässä. Poikamme pitää naurettavana, että tämä tyyppi kutsuu sitä harjoitustaisteluksi, vaikka hyökkää kuin olisi vihainen omalle äidilleen. Silloin Gray muistaa erään entisen sotilaslääkärin sanat. Syynä siihen, ettei hänen miekkailutaitonsa koskaan kehittynyt, oli lapsuudessa saatu vamma. Nyt kun hän miettii sitä, ehkä juuri tämä vamma muutti hänen elämänsä ikuisesti ja pakotti hänet elämään kuin rääpäle. Belder ryntää alas teränsä kanssa, mutta Gray väistää iskun hämärtyen. Vakavasti puhuen, jopa Gray itse on järkyttynyt siitä, että onnistui väistämään sen. Belderin ilme kiristyy sillä välin ärtyneenä nähdessään niin vaikuttavaa ketteryyttä. Hän heittää uuden iskun, jonka kaverini väistää taas, sitten nopea isku hänen jalkoihinsa vältetään myös helposti. Äpärä yrittää kovasti osua poikaamme. Hän on kuin verenhimoissaan oleva mies, joka on päättänyt kukistaa vastustajansa. Mutta Gray livahtaa läpi kuin kokaiinissa oleva ninja. Aluksi Gray luuli Belderin olevan vain hidas, mutta sitten hän tajuaa, ettei Belder ole hidastunut. Hän itse on nopeutunut. Bro kirjaimellisesti väistää jokaista iskua kuin olisi vuokrarästissä. Edes Belderin kätyrit eivät voi jättää huomiotta sitä, mitä he näkevät. On kuin Gray olisi aivan eri ihminen.
Hänellä ei ehkä ole enää entistä vartaloaan, mutta hänellä on silti muistot jokaisesta taistelusta, jonka hän on käynyt. Kaiken sen kokemuksen ollessa tallennettuna hänen päähänsä, hänen kehonsa on pohjimmiltaan automaattiohjauksella. Hänen ei edes tarvitse yrittää väistää noita iskuja. Sitten Gray tarttuu miekkaan pitääkseen tämän niin kutsutun harjoitustaistelun käynnissä, mikä ei tunnu enää niin harjoitukselta. Belder hukkuu omaan egoonsa, yrittäen epätoivoisesti murskata Grayn tylsän teränsä alle, mutta kaverillani oli tarpeeksi. Hän heilauttaa miekkaansa ensimmäistä kertaa. Äkillinen nykäys hänen voimakkaasta heilautuksestaan saa Belderin käden särkeämään kuin helvetissä. Se vain osoittaa, kuinka säälittävä Belder todella on. Jos Gray on rehellinen, hänestä tuntuu, että hän on häviäjä tässä, kun hän taistelee näin heikon kanssa. Mutta hän uskoo myös, että Belder ei ansaitse piiruakaan sääliä. Hän on se paskiainen, joka kiusasi Graytä, vei häneltä tulevaisuuden ja aiheutti kaiken sen kärsimyksen. Joten kaikella kunnioituksella Gray aikoo antaa Belderin maistaa omaa lääkettään. Seuraavalla liikkeellä Gray vaivattomasti lyö miekan suoraan Belderin kädestä aseistaen hänet välittömästi. Vaikka Belder voi vain tuntea nöyryytyksen, Gray tajuaa, että tämä tyyppi on pahempi kuin hän luuli. Hän käyttää tilaisuutta hyväkseen heittääkseen iskun pilkaten Belderin epäpätevyyttä miekan kanssa. Yksi ainoa isku lähetti Belderin miekan lentämään. Toisaalta, aseettomana oleminen ei ole suuri ongelma. Loppujen lopuksi Belder oli se, joka väitti, että näitä tylsiä teriä on täysin turvallista käyttää taistelussa. Gray on aivan sekaisin, heiluttaen terää niin nopeasti, että se kirjaimellisesti viiltää Belderin ihon läpi, aiheuttaen veren vuotamisen. Kun tilanteen vakavuus valkenee, Belderin polvista katoaa kaikki voima ja ne pettävät. Hetkinen, Gray luuli käyttävänsä tylsää terää, joten miten tämä äpärä alkoi vuotaa verta. Kun hän katsoo teräänsä varmistaakseen, hän huomaa, että se on todellakin tylsä. Vaikka se olisi ollut terävä miekka, tämä tyyppi voisi itse asiassa olla kuollut. Nyt, älkäämme antako tilanteen häiritä. Gray heilauttaa terää tarkasti lyöden irti useita hampaita ja jättäen Belderin nenän vuotamaan kuin hullu. Kaverini kohoaa suoraan tämän äpärän yläpuolelle, aiheuttaen hänelle kylmiä väreitä loppuelämäksi. On aina melko hauskaa nähdä ylimielisten paskiaisten muuttuvan nyyhkyttäviksi sotkuiksi. Vaikuttaa siltä, että tämä riittää nöyryyttämään Belderin loppuelämäksi. No, näytän puhuneen liian aikaisin. Tämä äpärä ei ole vieläkään oppinut läksyään. Hän käskee kätyreitään ottamaan poikamme kiinni ja pieksemään hänet, kunnes hän on täysi sotku. Kätyrit epäröivät astua esiin ilmeisistä siistä. He kirjaimellisesti näkivät juuri, kuinka heidän pomonsa pieksettiin kuin säälittävä koira, joten ei ole mitään järkeä tuhlata samaa kohtaloa, vaikka heillä on valta välttää se. Yksi kavereista ehdottaa, että he hyökkäävät yhdessä musertaakseen Grayn. Kolmikko hyppää nopeasti toimintaan ympäröiden poikamme joka suunnasta. Gray on kuitenkin yhtä välinpitämätön kuin aina. Jos nämä kaverit haluavat epätoivoisesti kuolemantoiveensa täytettyä, kaverini on enemmän kuin valmis. Kaikki hyppäävät hänen kimppuunsa aikoen lopettaa hänet tähän paikkaan. Aluksi Gray tunsi hitusen myötätuntoa näitä kulkureita kohtaan ja oli päättänyt säästää heidät, mutta näyttää siltä, että he eivät lopeta ennen kuin oppivat läksynsä. Joten hän antaa näille kouran maahisille sen, mitä he todella ansaitsevat. Ei kauaa sen jälkeen, kun heidän kasvonsa ovat turvonneet kuin paviaanin takapuoli anteeksiantamattoman kasvojen hieronnan jälkeen. Jälleen kerran Graysta tuntuu naurettavalta, että nämä itkevät emojit ihmisen muodossa olivat hänen pahin painajaisensa. Hän muistelee, että tämä ryhmä on tällä hetkellä sarjan miekkailukoulun oppilaita. Belder myöntää, että he ovat tuon koulun oppilaita, vaikka he eivät ole vierailleet siellä viime aikoina, koska nämä vettyneet keksit uskoivat jo olevansa tarpeeksi voimakkaita. No, se on melko matala standardi jollekin, jonka pitäisi olla tarpeeksi vahva. Ei sillä, että Gray odottaisi paljoa itse koululta. Hän osoittaa kiinnostusta liittyä kouluun, joten hän haluaa näiden kätyrien toimivan hänen suosittelijoinaan. Belder kieltäytyy täyttämästä pyyntöä. Loppujen lopuksi hän ei voi kuvitella seurauksia, kun hänen mestarinsa saa selville, että hän on surkeasti saanut selkäänsä selkään. Gray tietää tarkalleen, miten näiden kavereiden kanssa toimitaan. Hän vain heiluttaa miekkaansa pelotellakseen näitä imiöitä vihjaillen pahimmasta, mitä voi tapahtua, jos he eivät kuuntele. Hauskasti sanottuna, tämä pieni uhka toimii ihmeitä. Belder ei ole vain nöyryytetty, vaan tuo piekseminen antoi hänelle gepardin nopeuden. Hän kirjaimellisesti kiitää alas tietä päästäkseen kouluun mahdollisimman pian, jättäen jopa ystävänsä jälkeen. Jonkin ajan kuluttua he saapuvat kaupunkiin. Kävellessään Belder ilmaisee uteliaisuutensa siitä, miksi Gray on kiinnostunut liittymään kouluun. Käy ilmi, että tällä koululla on suosituspaikka akatemiaan.
Poikamme ei tarvitse sanoa enempää, koska hän on varma, että Belder on tarpeeksi kypsä ymmärtämään, mikä hänen päätavoitteensa on. Yksi kavereista ihmettelee, miksi Grain edes tarvitsee liittyä akatemiaan, kun hän on jo tarpeeksi voimakas. Pienet nartut eivät tiedä, että kaverini ei aseta rimaa niin alas. Hänellä on oma määritelmänsä sille, mikä on tarpeeksi. Hän muistaa elävästi päivän, jolloin kaikki ihmiskunnan sankarit teurastettiin kuin siat silmänräpäyksessä, ja sen piti olla maailman vahvin kokoonpano. Unohda sankarit. Edes hän ei voinut raapasta tuota äpärää kaikella sillä salaperäisellä voimalla, joka hänellä oli. Vain Jumala tietää, kuinka paljon voimaa tarvitaan tuon äpärän voittamiseen. Vaikka hän ei ollut täysin toivoton silloin, sillä hetkellä, kun hän sai nuo hurjat tummat voimat, hän tunsi olevansa kaikkivoipa olento, joka pystyy tuhoamaan mitä tahansa. Häntä pidätti se, että häneltä puuttui miekkailutaitoja. Hän oli luottanut muutamiin temppuihin, jotka hän oli oppinut miekan pyhimykseltä. Jos hän olisi käyttänyt enemmän aikaa miekkailun harjoitteluun, aivan kuten miekan pyhimys teki, hän on melko varma, että hän olisi voinut kääntää taistelun kulun yksin. Tästä syystä Kronos todennäköisesti lähetti hänet tänne raastamaan persettään, kunnes hän on arvoinen käyttämään tuota tummaa, salaperäistä voimaa uudelleen. Jonkin ajan kuluttua tapaamme mestarin, josta nuo kätyrit puhuivat. Ryhmä saa korvilleen siitä, että he ovat aloittaneet tappelun satunnaisen siviilin kanssa. Ja mikä pahempaa, kaikki, mitä he saivat haastettuaan tuon siviilin, oli nöyryyttävä tappio. Tämä pelottava nainen on miekkailukoulun ohjaaja, Seria. Belder yrittää selittää, etteivät he itse asiassa yrittäneet kiusata ketään. Se oli vain pelkkä harjoitustaistelu. Voi raukkaa, hän saa tuhoisan iskun valheistaan, iskun, joka on tarpeeksi kova, että hän olisi kuussa tällä yhdensuuntaisella lipulla. Hänen kätyrinsä vapisevat kauhusta toivoen, että he voisivat vain selveytyä tästä päivästä. Ei mitään pelättävää, kaverit. Temppu, jonka hän juuri teki, oli pieni oppitunti, jonka hän halusi opettaa näille hölmöille. Jos he kutsuvat aseettoman henkilön lyömistä harjoitustaisteluksi, niin se, mitä hän teki, lasketaan myös harjoitustaisteluksi. Hän osoittaa miekallaan suoraan Belderin rumaa naamaa ja heittää hänet ulos tojosta välittömästi. Ei vain häntä, vaan myös hänen kätyrinsä lähtevät hänen kanssaan. Sillä nuo säälittävät kätyrit vievät säälittävän luuserijohtajansa ja kävelevät ulos säälittävästi. Hän pyörähtää heti ympäri, istuu jaloilleen ja pyytää anteeksi uudelta rekrytoinniltaan entisten oppilaidensa puolesta, jotka aiheuttivat hänelle paljon vaivaa. Mieheni sivuuttaa anteeksi pyynnön. Takaisin asiaan. Hän on kuullut, että hän haluaa suosituksen akatemiaan, minkä mieheni vahvistaa. Koska Belder ja hänen toisen luokan tiiminsä aiheuttivat hänelle paljon vaivaa, hän on valmis kirjoittamaan hänelle suosituskirjeen. Ennen sitä hän kuitenkin haluaa hänen todistavan arvonsa. Molemmat kilpailijat seisovat vastakkain, puiset miekat kädessään. Vanhempana hän antaa anteliaasti hänelle mahdollisuuden iskeä ensin, ja näin lyöntien vaihto alkaa. He liikkuvat niin nopeasti, että heidän pelottavista iskuistaan jää jäljelle vain siluetteja. Koko ajan sarja tekee työtään, joka on arvioida poikiemme kykyjä. Hän voi sanoa, että hänen miekkailutaitonsa ovat melko käytännöllisiä hänen ikäisekseen. On kuin hän olisi käynyt läpi lukemattomia taisteluita aiemmin. Nyt on järkevää, miksi nuo hölmöt saivat selkäänsä yhdeltä henkilöltä. Hänen tyylinsä on enimmäkseen itse opittua, mutta silloin tällöin hänen miekan käsittelynsä näyttää samanlaiselta kuin mitä akatemiassa opetetaan. Tämä tarkoittaa todennäköisesti sitä, että joku on luultavasti opettanut häntä, vaikka hänen tekniikkansa on vielä karkea. Yksi asia on kuitenkin varma. Hänellä on paljon raakaa lahjakkuutta, joka odottaa hyödyntämistä ja valjastamista täyteen potentiaaliinsa. Hän on pohjimmiltaan löytänyt timantin raakileesta. Nyt kun hän on arvioinut hänet, hän päättää lopettaa kaksintaistelun viimeiseen iskuun, jonka hän on aikeissa antaa. Mieheni valmistautuu ja torjuu vaivattomasti hänen hyökkäyksensä. Tämä makaaberi tanssi alkaa jälleen. Veli torjuu kirjaimellisesti jokaisen hänen hyökkäyksensä kuin olisi allerginen vahingolle. Tämä saa naisen ahdistumaan. Epäröinnin puute hänen puoleltaan hämmentää häntä. On kuin mikään hänen yrittämänsä hyökkääs ei voisi horjuttaa hänen asentoaan. Hän alkaa jopa ärsyyntyä itseensä. Ajatus, että hänen on annettava kaikkensa näytöstaistelussa, jonka oli tarkoitus vain arvioida tämän nuoren aseen kykyjä, saa hänet ylikuormittumaan siihen pisteeseen, että hän alkaa tuntea pelkoa. Hetken hän näyttää jonkinlaiselta demoniselta olennolta, joka on aikeissa päästää valloilleen jotain valtavaa. Selveydyttyään miehemme viimeisestä heilahduksesta vaivattomasti hän tajuaa, että se oli vain villi heilahdus. Tuon hullun heilahduksen jälkeen Grey alkaa tuntea itsensä väsyneeksi, ja hänen energiatasonsa laskee.
Nainen näkee hänen murjottavan ja erehtyy sen heikkoudeksi hänen puolustuksessaan. Joten hän syöksyy eteenpäin kuin pippurinen kissa, vain huomatakseen olevansa shakkimatti heti paikalla. Vergilin tytär toisesta universumista on sanaton. Juuri kun hän luuli löytäneensä voittavan siirron ja oli valmis iskemään poikamme alas, tilanne kääntyy hänen päälaelleen. Rikkoutunut puumiekka osuu maahan, kun Grey on ymmällään. Hetken aikaa hän löysi tiensä takaisin samaan pimeään voimaan, jonka hän sai taistelussaan likvidaattoria vastaan. Se, että hän käytti vihjeen samaa voimaa nyt, tarkoittaa, että hänellä on edelleen pääsy kykyihinsä, vaikka hän olisi taantunut menneisyyteen. Mutta sitten se tapahtuu. Tuskaallinen haittapuoli nielee hänen kehonsa niin suureen kipuun, että hän lyyhistyy polvilleen. Hän ei pysty edes pidättelemään itseään pystyssä, kun Saria on huolissaan hänen tilastaan ja haluaa auttaa. Jopa pienen osan voimastaan käytettyään Grey tajuaa, että hänen nykyinen ruumiinsa ei pysty ilmaisemaan hänen kykyjään. Silti hän kerää päättäväisyyttä seisoa jälleen jaloillaan, vaikka hänen ruumiinsa vapisee. Kerrottuaan hänelle, että hän on kunnossa, Grey eksyy ajatuksiinsa tajuten, että hän tuskin pystyy seisomaan, mikä korostaa, kuinka tehokas hänen on oltava kykyjensä kanssa. Voi, hän miettii myös paljastavansa tiedot voimastaan kokeneelle miekkamestarille edessään. Saria vain katsoo häntä täysin eksyneenä ja hämmentyneenä. Samaan aikaan poikamme arvioi tilanteen selkeällä päällä ja päättelee, ettei hänen pitäisi kertoa kenellekään, mitä tapahtui. Loppujen lopuksi, kuka koskaan uskoisi hänen naurettavaa tarinaansa. Eikä hän myöskään voi hallita pimeitä voimiaan tahdonvaraisesti osoittaakseen, mitä hän tarkoittaa. Tämä mielessään hän keksii viattoman tekosyyn, että hän yksinkertaisesti rasitti itseään liikaa. Mutta miekkamestari ei usko häntä hetkeäkään, ajatellen kuinka naurettavalta hän kuulostaa tuon tekosyyn kanssa. Hänellä ei vain ole mitään keinoa viiltää hänen puumiekkaansa, kun he taistelivat tylsillä aseilla alun perinkin. Hän on osoittautunut niin älykkääksi, että hän ymmärtää, että Grey salaa häneltä jotain. Vergilin tytär osoittaa, mitä hänen miekastaan on jäljellä poikaamme kohti, mikä saa Greyn tiedustelemaan, onko jotain ongelmaa. Selvästi siitä, miten hän käsittelee reaktionsa, hän ymmärtää, ettei hän halua puhua mistään toistaiseksi. Sen sijaan, että haastaisi hänet siitä, hän kunnioittaa hänen päätöstään ja kysyy hänen alkuperäisestä kiinnostuksestaan saada suositus akatemiaan. Poikamme vahvistaa tämän ja kertoo kuulleensa, että hän voisi auttaa häntä siinä. Saria ei myöskään kiellä sitä. Hän korostaa, että pelkästään hänen auktoriteetillaan hän voi auttaa häntä saamaan suosituksen kuninkaalliseen miekkailuakatemiaan, joka on valtakunnan paras oppilaitos. Samaan aikaan hän yllättäen ei ole kiinnostunut suosittelemaan häntä osallistumaan tuohon oppilaitokseen ja lisää, että Grey on sopimaton henkilö akatemiaan. Hänen kylmät sanansa puukottivat häntä terävämmin kuin mikään terä. Grey alkaa piiskata itseään sisäisesti, epäillen kykyjään ja myöntäen olevansa liian heikko. Hänen viimeinen hyökkäyksensä oli ainoa merkittävä asia, jonka hän oli tehnyt tuossa taistelussa. Mutta odota. Saria ei ole lopettanut puhumista. Hän jatkaa ajatuksiaan väittäen, että kuninkaallisen akatemian sijaan pojan pitäisi sen sijaan suunnata Maailmanliiton akatemiaan. Mikä juonenkäänne se onkaan? Ilmoitus osuu häneen kovemmin kuin trukkun iskee hänen isekkaiuhrejaan. Vaikka kuninkaallinen akatemia on maan paras, Maailmanliiton akatemia on koko maailman paras. Oppilaitosta pidetään miekkailun huipentumana. Grey on sanaton, koska tämä sama taikakatemia on vastuussa vahvimman taisteluryhmän tuottamisesta, mukaan lukien miekan pyhimys Eimi. Hän kohtaa heti Sarian ja kyseenalaistaa, onko hän edes pätevä osallistumaan näin arvostettuun oppilaitokseen. Huvittavaa kyllä, tyttö tuhoaa hänen odotuksensa huomioauttaen, että sellaisena kuin hän on juuri nyt, ei ole mitään mahdollisuutta, että hän pääsee ovesta läpi. Miekkamestari tietää, että jopa Grey on varuillaan puutteistaan, erityisesti kun kyse on hänen säälittävästä kehostaan juuri nyt. Kuninkaallisessa akatemiassa poika saattaa pystyä tekemään ihmeen pelkästään miekkailutaitojensa ansiosta, mutta näin ei vain ole Maailmanliiton akatemiassa. Joten joo, tyyppi on kusessa, jos hän ei treenaa perseensä irti. Jopa Saria on hämmästynyt. Pojalla on ihmeellistä lahjakkuutta miekkailussaan, ja silti hänellä on tikkuukko vartalo. Epäily alkaa hiipiä sisään ja saa Greyn todella huolestumaan niistä hirviömäisistä vastustajista, joita hän joutuu kohtaamaan Maailmanliiton akatemiassa. Se ei ole mikään kävelylenkki puistossa, ja nykyisellä kehollaan se on joka tapauksessa poissuljettu. Nähdessään hänen surullisen tilansa Saria huomauttaa, kuinka nopeasti hän luovuttaa, vaikka akatemian pääsykokeisiin on vielä 9 kuukautta. Taas kerran ollen epävarma kyvyissään Grey ajattelee, että edes tuo aika ei riitä hänelle. Huolimatta hänen ponnisteluistaan yrittää rohkaista häntä, jopa Saria on samaa mieltä siitä, että se on liian vähän aikaa,
mutta siitä huolimatta hän tarjoaa hänelle mahdollisuuden. Miekkamestari haluaa hänen luottavan häneen seuraavat 9 kuukautta, koska tänä aikana hän saa hänet kärsimään helvetin läpi ja takaisin. Joo, jokin sanoo minulle, että hän palkkaa David Gogginsin ja saa tämän tyypin juoksemaan 3 ultramaratonia ja tekemään 6000 leukaa. Joka tapauksessa Gray myöntää, että vaikka hän ei halua kärsiä, hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa. Julistaen itsensä valmiiksi hän toivoo, että miekkamestari pitää hänestä hyvää huolta. Sarja pitää hänen eteenpäin suuntautuvasta päättäväisyydestään. Aluksi te luultavasti pidätte sitä hyvänä merkkinä, että he aloittavat positiivisella pohjalla, mutta tunnelma vaihtuu heti täydelliseksi peloksi, kun Vergilin tytär virallisesti ilmoittaa hänen helvetillisen harjoittelunsa alkavan. Grayn tuskalliset koettelemukset alkoivat. Hän treenasi kuin Goku ja söi rehellisesti sanottuna kuin hänkin. Hän todella panee hänet läpi massanlisäysvaiheen. Hänen oli myös käsiteltävä joitain kyseenalaisia ruokia, mutta hänen opettajansa oli järkkymätön ja vei hänet läpi kaiken. Heidän miekka-kaksintaistelunsa jatkuivat samalla tavalla, ja niiden tavoitteena oli hioa hänen tekniikoitaan. Ja sitten 8 kuukautta kului juuri niin. Onnittelut Graylle hänen silputusta vartalostaan, jonka hän ansaitsi kestettyään tuon pitkän harjoittelun. Jopa sarja on täällä ihailemassa hänen fysiikkaansa. Nyt kun asiat ovat näin, hänellä ei ole enää mitään tarjottavaa. Hän on valmis lähtemään oikeaan maailmaan. Mutta hänen huolettomuutensa hämmentää Grayta, koska pääsykokeisiin on vielä kuukausi aikaa. Virgilin tytär muistuttaa poikaamme, että hän viettää paljon aikaa matkustaessaan pääsykoepaikan luo. Siksi hänen on lähdettävä aikaisin. Viimeisenä kiitoksen osoituksena sarja antaa hänelle rahasäkin, varmistaen hänelle helpon matkan ja huolehtien hänen kuukauden kuluistaan. Nyt on todellinen opettaja. Poikamme ei vieläkään pidä ajatuksesta lähteä niin pian. Hänen pakottava lähestymistapansa surettaa häntä, koska hän luulee opettajansa työntävän häntä pois kuin taakkaa. Hymyillen hänen vastaukselleen, hän ajattelee, että hän vaikeuttaa tilannetta. Yhtäkkiä Gray mainitsee huhun lähellä olevasta peikonpesästä, mikä herättää sarjan huomion. Hän huomauttaa myös, että kylä on täysin turvaton vartijoiden puutteen vuoksi. Miekkamestari vahvistaa pesän olemassaolon, sillä se löydettiin hiljattain. Samaan aikaan hän hymyilee hänelle uskoen, ettei mitään pahaa tapahdu. Jos pahin tapahtuu, heidän on vain luotettava kuninkaalliseen pääkaupunkiin saadakseen apua. Vaikka Gray on huolissaan, hän ajattelee, että hänen ainoan keskittymisensä pitäisi olla pääsykokeen suorittaminen ilman harhailevia ajatuksia. Hän on vakuuttunut siitä, että hänen opettajansa valehtelee hänelle ja rauhoittelee häntä, jotta hänen ei tarvitse huolehtia. Kuninkaallinen pääkaupunki ei koskaan lähetä apua pieneen kylään. Ja kun peikot ryöstävät ja tuhoavat kylän, se johtaa väistämättä sarjan julmaan kuolemaan. Edellisessä elämässään hän oppi, että hän kuoli taistellessaan yksin. Joka tapauksessa hän ei kerro hänelle mitään tästä ja hyväksyy tilanteen vain kiittäen opettajansa avusta koko tämän ajan. Gray aikoo lähteä heti, mikä saa sarjan hymyilemään. Hän ja hänen 2 suurta persoonaansa kannustavat häntä läpäisemään. Muutama päivä myöhemmin saamme nähdä kohtauksen, jossa hän kulkee vaarallista polkua päästäkseen pesälle. Täällä ihmisten luurankojen jäänteet on kauhistuttavasti ripustettu puihin varoituksena. Sarja yrittää jäljittää pesää tiedustelijalta saamansa tiedon avulla. Huomattuaan verijäljen edessään hän tietää, että vaara vaanii edessä. Mutta ennen kuin hän tekee mitään, miekkamestari hämmästyy oppilaansa tutusta äänestä. Puun oksalla istuen hän kyselee, minne hänen rakas opettajansa on menossa näin myöhään. Saadessaan häneltä yllätysvierailun hän kysyy, mitä hän tekee täällä, kun hänen pitäisi keskittyä akatemiaan. Laskeutuessaan maahan hän pilkkaa häntä siitä, että hän kyselee häneltä, kun hänen pitäisi tehdä se hänelle sen sijaan. Hän valehteli hänelle sanoessaan, että hän aikoo jättää pesän tilanteen huomiotta ja antaa kuninkaallisen pääkaupungin hoitaa sen. Tekosyynä sarja selittää, että kuninkaallinen pääkaupunki kieltäytyy tulemasta henkilökohtaisten asioiden vuoksi, minkä vuoksi hän otti työn itselleen. Hän on varma miekkailutaidoistaan uskoen, että mikä tahansa siinä pesässä onkaan, hän voi voittaa sen, erityisesti saatuaan tiedustelijan raportin. Sarja paljastaa, että hänen vastustajansa on eliittipeikko, ja kätyrit ovat noin 50 olentoa pomon lisäksi. Hän tietää, että hirviöiden torjuminen on vaikeaa niiden lukumäärän vuoksi, mutta se ei estä häntä menemästä. Muuten, jopa Gray myöntää, että eliittipeikko ei ole vahva ainakaan tarpeeksi voittamaan hänen kaliiberinsa naista. Peikkojen juttu on kuitenkin se, että niiden ainutlaatuinen etu tulee niiden aivoista ja ylivoimaisesta lukumäärästä. Koska niitä on niin paljon siinä pesässä, sarja kuolee varmasti, jos ne onnistuvat piirittämään ja ylittämään hänet. Sen lisäksi poikamme tietää yhden asian täysin varmasti.
Koska hän tuntee edellisen elämänsä, sarjan antaminen ottaa tehtävän yksin on kuin lähettäisi hänet kuolemaan. Ja lopulta myös kylä tuhoutuu ilman suojelijaa. Se on synkkä tulevaisuus, jonka hän on jo kokenut aiemmin. Mielessään nuori oppilas pyytää päästä hänen kanssaan tiimiin, mutta hänen opettajansa ei ole ystävällinen ja toteaa, että hän on kunnossa omasta takaa. Sen sijaan, että hän tuhlaisi aikaa yrittäessään vakuuttaa häntä siitä, että hän ei riitä, Gray kertoo ovelasti, että hän haluaa hankkia todellista taistelukokemusta. Hän jopa syyllistää häntä kysymällä, pelkääkö hän, että hänestä tulee taakka hänen polullaan. Vaikka hän on älykäs, hänen opettajansa huomauttaa juuri sanomansa naurettavuuden. Heidän taitoeronsa on tällä hetkellä lähes identtinen siihen pisteeseen asti, että hän kamppailee taistellakseen häntä vastaan heidän harjoitustaisteluissaan. Jopa se huomioon ottaen sarja muistuttaa oppilastaan, että todellinen taistelu on paljon erilainen, varsinkin kun otetaan huomioon tällainen hirviömäinen pesä. Tähän tehtävään liittyy valtava vaara, minkä vuoksi hän ei halua Grayn vaarantavan henkeään, ainakaan ennen kuin hänellä on enemmän taistelukokemusta. Hänen oppilaansa on pettynyt kuullessaan hänen vakaumuksensa. Loppujen lopuksi sarja ei horjunut kannassaan, joten hän turvautuu viimeiseen keinoon, ideaan, jonka hän haluaa jakaa opettajansa kanssa. Aluksi hän on yllättynyt, kunnes Gray suoraan haastaa hänet taisteluun luvaten nukuttaa hänet ja mennä sitten yksin kohtaamaan peikon. Tilanne kiristyy. Oppilas on juuri haastanut opettajansa todelliseen taisteluun. Hänen miekkansa osoittaa häntä kohti. Gray odottaa hänen vastaustaan. Tajuttuaan, että hänen oppilaansa on yhtä itsepäinen kuin hänkin, sarja myöntää tappion. Hän ei halua hänen menevän yksin, joten hän palaa hänen aikaisempaan ehdotukseensa mennä yhdessä. Hän välittää vain siitä, että hän palaa ehjänä, ja kyllä, se yksi pala on todellinen. Molemmat yhdistävät voimansa ja uskaltavat metsään kohdata hirviöt. Ritari vanhenee, ja lopulta opettaja ja oppilas löytävät pesän sijainnin. Älykkäät hirviöt käyttävät ympäristöään hyväkseen. Ne tekivät pesän, joka ei jätä tilaa paeta, jos joku uskaltaisi uskaltautua tänne asti haastamaan ne. Sarja ajattelee, että olentojen on oltava varmoja kyvyystään, kun taas Gray väittää, että se on itse asiassa enemmänkin haitta heille kahdelle, koska heidän on taisteltava varovasti. Turvalliselta etäisyydeltä tarkkailtuna hän on melko yllättynyt. Pomoa ei näy missään ryhmän joukossa, mikä saa hänet ihmettelemään, piileskeleekö se teltassaan. Jos näin on, se on hyvä heille, koska tällä tavalla he voivat tappaa monia kätyreitä ennen kuin eliittipeikko voi kohdata heidät. Taistelustrategiasta keskustellakseen sarja kehottaa oppilastaan kohdistamaan hirviöt yhdeltä puolelta, kun taas hän aikoo kattaa toisen puolen. Suorittaen suunnitelman heti, molemmat syöksyvät toimintaan miekat kädessään. Koitos alkaa. Ennen kuin hirviöt edes pystyvät käsittämään tilannetta, majesteettinen sarja on jo niiden yläpuolella suorittamassa puhdasta osumaa päähän tehden olennon päästä jalkapallon, kun se lässähtää maahan. Kun ensimmäinen hirviö on kaatunut, loput niistä nurisevat ja karjuvat toisilleen omalla kielellään. Koko ryhmä on raivoissaan ja siirtyy suoraan murhatilaan valmistellen aseensa tappamaan tunkeilijat. Mutta sillä ei ole väliä, koska poikamme on petotilassa sillä tavalla kuin hän teurastaa laumaa. Tämä kaveri on yhden miehen armeija, joka leikkaa useita hirviöitä samanaikaisesti. Tyylikäs sarja on aivan sama, esittelee vaikuttavia taitojaan, jotka hän oppi isä Virgililtä. Kumpikaan heistä ei ole pysäytettävissä. Gray ja sarja suojaavat täydellisesti toistensa selkää. Muutamassa minuutissa jokainen näkyvissä oleva hirviö on alennettu ruumiiden määräksi heille. Muuten, hän on itse asiassa melko vaikuttunut Grayn järkähtämättömästä päättäväisyydestä todellisessa taistelussa. Hän ei ole koskaan ollut valmiimpi varoittamaan opettajaansa pysymään myös varuillaan. Tässä on kuitenkin asia. Jokin tilanteessa antaa hänelle huonon tunteen. Tämä taistelu on ollut liian helppo heille, itse asiassa aivan liian helppo. Koska jos tämä on taso, jonka sarja joutui kohtaamaan, niin hän olisi voinut voittaa ne kaikki yksin jopa ilman hänen apuaan. Ja se saa hänet levottomaan tilaan, koska mikä tahansa teltan sisällä lepääkin, se on paljon pelottavampaa kuin mikään, mitä he ovat tähän mennessä kohdanneet. Puheen ollen siitä, olennon uhkaava silmäpari säteilee pimeän teltan läpi tuijottaen häntä kaukaa. Heti kun Gray joutuu kosketuksiin olennon silmien kanssa, hän vavahtaa järkytyksestä. Vahvuudestaan huolimatta hän pelkää ja käskee opettajaansa, että heidän on lähdettävä välittömästi. Edes sarja ei ymmärrä, mikä häneen on mennyt yhtäkkiä. Selittämättä mitään hän karjuu hänelle, että juoksee, ja niin paljon pelkoa hänen äänessään, että sarja ei kyseenalaista häntä. Hän yksinkertaisesti noudattaa hänen ohjeitaan ja syöksyy suoraan hänen perässään. Kun he juoksevat pitkin, saatat ajatella, että he pakenevat. Mutta ei,
koska heidän pelottava vastustajansa kirjaimellisesti hyppää yli taivaalta valtavalla pystysuunnalla. Grey on kauhuissaan, kun hirviö iskee jalkansa maahan kohdaten rohkeat ihmiset. Sarjan ilme muuttuu järkyttyneeksi huomioauttaen, kuinka pomohirviö on henkilökohtaisesti tullut heidän luokseen taisteluun. Mutta sitten Grey pudottaa pommin, jota kukaan ei edes odottanut. Tämä ei ole lainkaan pääpahis. Juuri kun hän on paljastamassa todellisen pomon sijainnin, hirviömäinen ääni karjuu heille takaa. Tämä provosoiva karjaisu päästää valloilleen uuden lauman olentoja jahtaamaan heitä. Jännittävä ääni on korvia huumaava Sarjalle, mutta peikoille se on muuttanut heidät taistelunälkäisiksi hulluiksi. Sarja vapisee pelosta, kykenemättä ymmärtämään omia aistejaan. On olemassa olento, joka on pelottavampi ja synkempi kuin eliittipeikko, ja se komentaa koko ryhmää. Lopulta Grey paljastaa, että he ovat vastakkain peikkokenraalin kanssa. Hän on hirviöpesän todellinen pomo. Minun on muistutettava teitä, että he ovat kirjaimellisesti puristuksissa juuri nyt. Toisella puolella on eliittipeikko, joka estää heidän pakonsa. Takaisin meneminen ei ole vaihtoehto, koska suuri lauma odottaa heitä yhdessä pesän todellisen pomon kanssa. Sarja ilmaisee järkytyksensä tietäen täysin, etteivät he voi kohdata tällaista hirviötä edes omalla tasollaan. Heidän ainoa mahdollisuutensa voittoon on tappaa edessään oleva eliittipeikko päästäkseen pakoon. Joten hän tekee juuri niin syöksymällä pedon kimppuun ja iskemällä aseensa sitä vasten. Päättäväisenä voittaa tämän taistelun. Hän hyödyntää aukon ja tekee terävän viillon olennon vartaloon. Veri suihkuaa viillosta. Ja vaikka tämän pitäisi normaalisti olla hyvä merkki, hänen huolensa vain pahenevat, kun hän huomaa, että haava paranee jälleen. Samaan aikaan poikamme taistelee kymmeniä hirviöitä vastaan yksin, jakaen tietonsa peikkokenraalin kyvyistä. Ilmeisesti sen karjaisu parantaa merkittävästi hirviöiden voimaa ja palautumisnopeutta. Pohjimmiltaan he ovat vastakkain steroidipeikon kanssa. Jopa normaalin peikon kukistaminen on niin vaikeaa juuri nyt, että jopa Greylla on vaikeuksia. Viiltäen yhtä hirviöistä, hän käskee Sarjaa suojaamaan selustansa. Hän käskee häntä vain viivyttämään taistelua hieman pidempään, mikä saa hänet kyseenalaistamaan, millaisia ihmeellisiä strategioita hän on suunnitellut. Tähän poikamme jakaa, että tällaisessa tilanteessa heillä on vain yksi tavoite näkyvissä, ja se on tappaa heistä rumin, se paskiainen, joka piileskelee laumansa takana. Taistelu selveytymisestä alkaa, kun Grey iskee miekkansa yhtä hirviöistä vasten, heijastaen hänen ärsytystään siitä, että hänet on piiritetty ja saarrettu. Hän torjuu viillon ja löytää toisen raivoavan hirviön tähtäämässä häneen. Hän leikkaa vihollisten ohi keskittyen tekemään selkeän polun eteensä, jotta hän pääsee tavoitteeseensa. Huolimattomuudessaan hän kuitenkin käyttää niin paljon voimaa, että se kirjaimellisesti murskaa hänen teränsä. Tämä on todella hankalaa, koska nyt hän on ilman ainoaa asetta, johon hän luottaa. Hän väistää vahvistetun peikon alaspäin suuntautuvan viillon ja priorisoi huomionsa varamiekkansa esiin vetämiseen. Joo, se on älykkäin päähenkilö, jonka olen nähnyt vähään aikaan. Toisen miekan kantaminen tarkoittaa varautumista. Joka tapauksessa Grey on huolissaan siitä, että hänen teränsä ei kestä kauaa. Pelastaakseen hänen mestarinsa heittää hänelle varamiekkansa, antaen hänelle vielä uuden mahdollisuuden voittoon. Molempien varamiekkojen kanssa hänen kädessään hänellä on paremmat mahdollisuudet taistella. Mutta silti edes tämä ei riitä tappamaan jokaista näistä hirviöistä. On vain liikaa kitkaa päästä peikkokenraalin luo samalla kun kukistetaan sen kätyreitä. Luottaen kykyihinsä tämä mies menee aivan hulluksi, päästään valloilleen supernopeusviillon vihollistensa yli. Hänen eteenpäin suuntautuva liike katkeaa, kun yksi peikoista yrittää hyökätä hänen kimppuunsa. Onneksi hän väistää ja torjuu sitten nopeasti hyökkäyksen. Taistelu väsyttää häntä, mutta hän on silti edistynyt merkittävästi edessään olevien hirviöiden kanssa. Peikkokenraali tuntee olonsa uhatuksi ja päättää päästää valloilleen toisen hirviömäisen karjaisun. Greyn kauhuksi vahvistetut olennot ovat juuri saaneet vielä yhden voimanlisäyksen. Tällä kaverilla ei ole hauskaa, kun hän kamppailee entistä enemmän joutuessaan tekemisiin heidän kanssaan. Grey tajuaa, että peikkokenraali on tarpeeksi älykäs nähdäkseen hänen strategiansa läpi. Nyt kun se tietää, mitä ihminen yrittää tehdä, peikkokenraali jatkaa karjumista provosoidakseen kätyreitään taistelemaan. Torjuen yhden iskuista, Grey työntää hirviöiden ohi syöksyäkseen suoraan eteenpäin. Lauma hirviöitä on valmiina toivottamaan hänet tervetulleeksi. Sen sijaan, että hän kohtaisi jokaisen yksilön, hän leikkaa tehokkaasti niiden läpi, jotka ovat suoraan hänen tiellään, mutta jopa se jättää hänet naarmuille ja vammoille ympäri kehoaan. Verileily uuvuttaa häntä, kun hän kamppailee kilpaa heidän loputtoman hyökkäyksensä ohi. Laskien vartionsa alas, yksi peikoista taklaa hänet ja painaa hänet paikalleen. Asiat näyttävät olevan todella huonosti hänen kannaltaan,
koska peikot ovat saaneet hänet juuri sinne, minne halusivatkin. Onneksi, koska he ovat niin raivoissaan, he ovat menettäneet kyvyn tehdä yhteistyötä, koska yksi heistä viiltää yhden omistaan ajattelematta. Gray sisäistää, että heidän strategiansa on todennäköisesti heikentää hänen miekkojaan. Kun hän on uppoutunut ajatuksiinsa, Gigashot-peikko lataa voimakkaan nyrkin murskatakseen hänen päänsä. Se on elämän ja kuoleman tilanne, ja hän ei selvästikään voi antaa itsensä tulla lyödyksi, joten hän käyttää miekkaansa lieventääkseen vahinkoa. Mutta silloinkin Bro sinkoutuu maahan raskaalla rysähdyksellä jo pelkästään iskuvoimasta. Löytäen itsensä elämänsä äärirajoilta, tämä mies yrittää silti nousta ylös rikkinäisessä tilassaan. Se on koviksen määritelmä. Edellisen hyökkäyksen tuhottua hänen varamiekkansa, nyt hänellä on vain yksi miekka jäljellä ja kymmeniä peikkoja täpettävänä sekä heidän pomonsa. Jälleen kerran tilanne ei ole hänen puolellaan. Itse asiassa tästä on melkein mahdotonta päästä pois. Huolimatta regressiosta, hän ymmärtää täysin tilanteensa juuri nyt. Gray ei yksinkertaisesti voi voittaa, ei niin monia verenhimoisia hirviöitä vastaan, jotka uuvuttavat häntä. Joten hän päättää vaihtaa taistelustrategiaansa karjuen mestarilleen, että hän juoksisi pakoon, kun hän voi vielä tehdä itsestään houkutuslinnun hänen pakoaan varten. Sarja kuulee tämän ja hymyilee kieltäytyen kohtelemasta häntä niin. Hän taistelee edelleen vahvistettua eliittipeikkoa vastaan, mutta Gray ei ymmärrä, miksi hän on edelleen päättänyt taistella. Hän vakuuttaa häntä juoksemaan pakoon, koska hän saavuttaa hänet pian sen jälkeen, mutta sarja kieltäytyy hänen ehdotuksestaan paljastaen kauhistuttavasti, että hän on menettänyt kykynsä juosta. Hän kärsi suuren viilon reidessään, mikä murskasi Grayn toiveet tuhkaksi. Jopa se lähestymistapa on nyt poissa laskuista. Ei ole enää muuta tietä jäljellä kuin marssia eteenpäin kuolemaansa. Heiluttaen miekkaansa raivokkaasti, hän miettii syytä, miksi hän regressoi. Huolimatta siitä, että hänellä on niin raskas tarkoitus, kaikki on päättymässä. Traagisesti poikamme viimeinenkin miekka lohkeilee ja murskautuu kappaleiksi, ja silti hän kieltää tämän. Huolimatta siitä, että Gray on menettänyt aseensa, hän kieltäytyy pitämästä tätä elämänsä loppuna. Jos hän vain voisi käyttää tulevaisuuden voimaa, sitä kauhistuttavaa kykyä, joka vastasi likvidaattoria ja pystyy vahingoittamaan häntä. Jos hän voi käyttää sitä edes hetken, niin nämä hirviöt leikataan kappaleiksi. Vahvasti kuvitellen tunteen, jonka hän koki tuolloin, hän lataa rikkinäisen miekkansa siirtyen meditatiiviseen tilaan. Ja kun hän avaa silmänsä uudelleen, Gray ei ole enää sama heikkoilija kuin ennen. Yksi ainoa tumma polttava viilto repii peikot auki muuttaen heidät tuhkaksi hänen palavalla mustalla miekallaan. Edes sarja ei ymmärrä, mitä on meneillään. Mutta näyttää siltä, että poikamme on edelleen hallinnassa, sillä jopa tummien voimiensa hyödyntämisen jälkeen hän antaa hänelle helpottuneen hymyn. Seuraavien sekuntien aikana Gray leikkaa jokaisen näkyvissä olevan olennon, mukaan lukien peikkokenraalin. Edes hänen mestarinsa ei voi ymmärtää, mitä helvettiä juuri tapahtui. Hänellä on liian kiire keskittyä edessään olevaan eliittipeikkoon. Mutta nyt kun peikkokenraali on tapettu, vahvistavat kyvyt näyttävät kadonneen. Sarja ymmärtää, että nyt hän voi helposti tappaa pedon, koska sillä ei ole enää kykyä uusiutua. Käyttäen Walmart-versiota tuomion leikkauksen lopusta, hän leikkaa olennon alas julistaen, että eliittipeikko ei ole mitään ilman mestariaan. He voittivat vihdoin. Molemmat onnistuivat seisomaan kaikkia vaikeuksia vastaan ja voittamaan taistelun. Huolimatta siitä, että Gray on ihmeellisesti pieksänyt läpi kokonaisen peikkolauman, hän silti pyytää anteeksi miekkansa rikkomista. Sarja sanoo hänelle, että se ei ole mitään verrattuna hänen henkensä pelastamiseen vastineeksi. Hän kerää miekan ja haluaa kohdata hänet tekniikasta, jonka hän veti lopussa. Mutta ennen kuin hän ehtii lopettaa lauseensa, poikamme rojahtaa maahan, lyötynä täysin tajuttomaksi jälkivaikutusten vuoksi, jättäen hänen mestarinsa huutamaan hänen nimeään huolestuneena. Perspektiivi leikkaa Grayn sisäiseen mieleen. Hän kyseenalaistaa ympäristönsä ja huomaa edessään vain ketjuin sidotun kelluvan oven. Hän on hämmentynyt, kunnes ovi vapauttaa samanlaista tummaa energiaa, jota hän käyttää kykynsä kautta. Äkillinen oivallus valkenee hänelle. Tämä on hänen oma voimansa. Hän miettii, mitä tapahtuisi, jos hän onnistuisi murtamaan oven auki. Loppujen lopuksi hän voisi saada voiman ja ottaa sen omakseen. Päätettyään yrittää, hän marssii eteenpäin. Mutta heti kun hän ottaa ensimmäisen askeleensa, kuolemanomainen tunne valtaa hänen kehonsa, pelästyttäen hänet kuoleman kurimukseen, ja se tapahtuu vasta yhden askeleen jälkeen. Gray on niin pelon lamauttama, että hän vetäytyy takaisin. Hänellä ei ole kaikkia vastauksia voimansa lähteeseen liittyen, mutta yksi asia on tullut hänelle nyt hyvin selväksi. Jos hän uskaltaa provosoida voimiensa käyttöä nykyisessä tilassaan, ei ole epäilystäkään siitä, että hän kuolee. Eikä se ole vain kevyt väite, koska tunne on niin hirvittävä,
että se saa hänet itkemään. Tyhjyydestä ääni hiipii hänen mieleensä, kehuen häntä hänen päätöksestään juuri nyt. Ennen kuin Gray ehtii prosessoida sitä pidemmälle, hän herää paniikissa sängystään. Hänen opettajansa on aivan hänen vieressään, iloinen siitä, että hän on vihdoin hereillä. Huolestuneena hän kysyy, missä hän on. Hän selittää tuoneensa hänet kylän sairaalaan niin nopeasti kuin pystyy. Tämä tyyppi oli itse asiassa tajuttomana 5 kokonaista päivää, ja olen niin iloinen, että kirjailija ei sanonut 3 päivää kuten kaikissa muissa tarinoissa. Joka tapauksessa hän pelkäsi hänen henkensä puolesta, kun Gray joutuu selveytymään siitä, että hänen piti toipua melkein viikon käytetyn tekniikan taakan vuoksi. Jopa sarja ajattelee, että hän meni tuossa taistelussa yli äyräiden. Se oli kaikkien odotusten vastainen. Silti hän on huolissaan hänen kehonsa tilasta ja kysyy, pystyykö hän liikkumaan hyvin. Testatakseen sitä poikamme yrittää nostaa kätensä, mutta hän ei saa mitään aikaan. Hän tuskin pystyy käyttämään sitä käytettyään paljon energiaa. Mutta tällaisenaan hän ei mitenkään voi pitää miekkaa kädessään tällaisella vamman kanssa. No, itse asiassa ei hän pystyisi sitä itsekään tekemään, joten meidän on korjattava tämä ongelma nopeasti. Sitten on vielä mastelma hänen käsivarressaan taistelun jäljiltä. Sarja huolestuu hänen tilastaan tietäen, ettei hän pysty liikuttamaan kehoaan hyvin. Gray vahvistaa olevansa avuttomassa tilassa juuri nyt. Jopa hänen opettajansa myöntää, ettei hänen kätensä palaa normaaliksi niin pian, paljastaen, että jokainen luu hänen käsivarressaan on särkynyt palasiksi. Tämä paljastus yllättää poikamme, koska hän ei tunne missään määrin kipua. Se on itse asiassa kiitos hänelle annetun taikalääkekäsittelyn ansiosta. Poikamme suu loksahtaa auki, koska näiden asioiden pitäisi olla todella pirun kalliita, ja hän juuri käytti yhden häneen. Sarja selittää, ettei siitä tarvitse huolehtia, koska kylän päällikkö palkitsi heidät henkilökohtaisesti sillä. Poika ei voi uskoa kuulemaansa. Hän ei edes tunne kylän päällikköä henkilökohtaisesti, ja hän on saanut taikalääkkeen hänen kustannuksellaan. Sarja pitää häntä tyhmänä, koska hän ei ymmärrä tilannettaan, joten hän sanoo sen lihavoiduilla sanoilla. Gray on virallisesti kylän pelastaja ja sankari. Ennen kuin hän ehtii käsitellä juuri sanottua, kylän päällikkö ryntää sisään tervehtimään poikaa ja kiittämään häntä kaikesta, mitä hän teki. Osoittaakseen hänen urotöidensä suuruuden, kylän päällikkö muistuttaa poikaa, että Peikon kenraali on niin vahva, että jopa yhtä vastaan taisteluun tarvitaan koko kaupunki. Sellainen olento uhkasi heidän kyläänsä, ja silti yksi poika pystyy raivaamaan tiensä läpi, luomaan polun ja tappamaan hirviön, varmistaen kylän turvallisuuden. Siitä kylän päällikkö on kiitollinen. Se on pojan ja hänen opettajansa urheiden ponnistelujen ansiosta, ettei heidän henkensä ole enää uhattuna. Kykenemättä hyväksymään kaikkea kunniaa, Gray väittää heidän liioittelevan tekemisiään, mutta kylän päällikkö on sitä mieltä, että hän itse vähättelee tekemisiään. Hetken mietittyään Gray pohtii lopputulosta. Hän ajattelee, että ehkä kylän päällikön sanat ovat oikeassa. Muistaako hän edellistä elämäänsä? Siinä elämässä tämä paikka paloi maan tasalle peikkojen ryöstöretken vuoksi. Siinä on hänen saavutuksensa merkitys. Kylän johtaja on enemmän kuin mielellään antamaan hänelle pitkän selityksen siitä, mikä tekee hänestä niin suuren. Mutta toistaiseksi hän on keskittynyt pojan tehtävään läpäistä Maailmanliiton akatemian pääsykoe. Puheen ollen, Gray juuri muisti todellisen tavoitteensa. Hän meni huolimattomasti tappamaan olentoja hirviöpesään vain viikkoja ennen tenttiään. Kaiken tuhlattua ajan myötä hänellä on enää 2 päivää tenttipäivään. Ai niin, ja muuten, sinne pääsy kestää 3 kokonaista päivää jalan. Hänen paras vaihtoehtonsa olisi käyttää hevosta matkan taittamiseen ajoissa, mutta hän on täysin rahaton eikä hänellä ole varaa ostaa sellaista. Yhtäkkiä pyynnön esittäen hän rukoilee kylän päällikköä lainaamaan hänelle hevosen matkaa varten. Hyvä asia on, että johtaja odotti jo pojan esittävän sellaisen pyynnön, minkä vuoksi hän on jo valmistellut parhaan hevosen hänen matkoilleen. Sarja hymyilee paljastaen, että heidän alkuperäinen suunnitelmansa oli kantaa häntä, vaikka hän ei olisi herännyt tänään. Jotkut ihmiset todella tukevat sinua vaikeuksistasi huolimatta, aivan kuten Grayn ystävät täällä, ja toivon, että kohtaamme enemmänkin heitä elämässämme. Gray poistuu sairaalasta vain huomatakseen, että koko kylä huutaa pojan nimeä ja kannustaa häntä tenttiin. He haluavat hänen tekevän parhaansa, eivätkä he pelkää kiittää häntä siitä, mitä hän teki. Kyläläiset tukevat häntä jopa kassilla rahaa. Jokainen lahjoitti vähän kerrallaan, jotta hän voi hakea pääsykoetta ja elättää itsensä akatemiassa. Poika on ikuisesti kiitollinen kyläläisille, jotka osoittivat hänelle niin paljon rakkautta tukemalla häntä. Hän myös vitsailee, että olisi todella noloa, jos hän epäonnistuu ja palaa takaisin. Mutta Sarja on älyttömän luottavainen opiskelijaansa, korostaen, etteivät pääsykoetta suorittavat hakijat pysty lyömään Peikon kenraalia yksinään.
Mutta se ei ole ainoa huolenaihe. Poika on huolissaan käsivarrestaan, koska se on edelleen sekaisin, eikä tiedä, milloin se paranee. Siihen hänen opettajansa väittää, että hänen pitäisi käyttää vasenta kättään sillä välin. Vaikka hänen vasen kätensä toimii täysin, on vain niin, että hän on tottuneempi oikeaan. Mutta hänen opettajansa ajattelee, että hänen taitotasonsa ei vaikuta siihen. Gray jakaa huolensa sanoen, että pääsykokeen taso voi olla hänelle ylivoimainen, jolloin yksi käsi haittaa häntä. Mutta jopa silloin sarja ymmärtää, että akatemian opettajilla tai tutkijoilla on tarkka silmä. Kun he näkevät hänen lahjakkuutensa, he valitsevat hänet. Poika nousee hevosen selkään, kun hänen opettajansa julistaa luottavaisesti, että hän pääsee läpi. Se on ainoa lopputulos. Kiittäen häntä kaikesta, mitä hän on tehnyt, hän lupaa olla epäonnistumatta. Muistuttaen kuinka kylä raiskattiin maan tasalle edellisessä elämässään, hän on onnellinen, että nämä ihmiset saivat uuden mahdollisuuden hänen kanssaan. Maailma on jo muuttumassa tästä hetkestä lähtien, ja hän aikoo varmistaa, että hän vaikuttaa tulevaisuuteen uudella voimallaan. Seuraavassa kohtauksessa poikamme saapuu vihdoin määränpäähänsä. Eteenpäin tuijottaen hän lukitsee katseensa Maailmanliiton akatemian loistoon. Areenalla tutkija ilmoittaa tenttilippujen jaon. Kaikki ehdokkaat jäävät areenalle. Ulkonäöstä päätellen hakijoita on suuri määrä, mutta vain pieni 20 joukko varaa paikan luokalla. He kiistelevät paikkojen muuttuvasta määrästä vuosittain, koska joinain vuosina akatemia hyväksyy jopa 50 henkilöä, kun taas harvoissa tapauksissa se hyväksyy vain yhden. Joten valintasäännöt eivät ole ilmeisesti ehdottomia. Joka tapauksessa professori Ariel ottaa valokeilan ja tulee eteen. Hän puhuttelee tutkittavia ja selittää, että heidän on kerättävä esitettävä paperi. Sormia napsauttamalla keltainen pyörre avautuu vapauttaen maagista energiaa ja ilmentäen automaattisesti liput jokaisen tutkittavan käteen. Poikamme kerää lippunsa. Hänen tutkittavan numeronsa on 513 miekkailukurssia varten. Professori Ariel lisää, että heidän lippunsa sisältää vain kriittisimmät tiedot, mutta siitä ei tarvitse huolehtia, koska prosessi on sama joka vuosi. Hän vahvistaa myös, ettei akatemia välitä kenenkään iästä tai sukupuolesta, heidän kansallisuudestaan tai luokastaan. Toisin sanoen, he eivät kirjaimellisesti anna paskaakaan, oletko hyökkäyshelikopteri vai ET. He eivät edes välitä tietää heidän nimiään. Ehdokkaita, jotka on määrä hyväksyä, pyydetään lisätietoja. Mutta kaikille tutkittaville täällä sillä ei ole väliä. Professori Ariel jopa vahvistaa, että on hienoa, jos he tarjoavat väärän nimen, mikä jälleen kerran todistaa, että akatemia ei välitä. Joka tapauksessa ongelmat hakevat poikaamme taas, koska hän tuli tänne ilman miekkaansa tänään, ja hänet on sijoitettu miekkailukurssille. Se saa hänet kyseenalaistamaan järjestelmän legitiimiyden. Professori Ariel jatkaa, sanoen hilpeästi, että hän määräsi kullekin henkilölle kurssin heidän ulkonäkönsä perusteella. Tiedän, että hänen pitäisi olla havainnollinen tai jotain, mutta on vain hauskaa, kuinka hän puhui hetki sitten syrjinnästä. Ja sitten hän jatkaa sanomaan tämän. Ariel suostuu korjaamaan kurssin tiedot, jos hän on tehnyt virheitä. Jopa tutkittavat luulevat, että kurssia on mahdotonta määrittää vain paikan päällä, varsinkin kun heitä on niin paljon. He epäilevät vahvasti, että akatemia on tutkinut heitä etukäteen, joten he tietävät. Myös ajatusten lukumagiasta puhutaan. Professori Ariel ei vastaa heidän huolenaiheisiinsa. Hän vain huomaa, ettei kukaan valita määrätystä kurssista. Seuraavaksi hän päättää paljastaa kaikkien koelukujärjestyksen. Tiedot painetaan lipulle heti. Gray on hermostunut, koska hänen on määrä suorittaa koe ensimmäisenä päivänä, eikä hänellä ole aikaa parantaa kättään. Ariel paljastaa, että tämä koe suoritetaan vain kerran, ja se päättää kaiken. Jos ehdokas on myöhässä, välitön hylkääminen on ainoa seuraus. Hän myös muistuttaa heitä, että heidän aikataulunsa ovat tiukkoja, eikä niitä muokata tai riitauteta pyynnöstä. Se on huono uutinen Graylle, joka kamppailee toipumisensa kanssa. Hän anoo kehoaan tekemään ihmeen ja parantamaan hänet huomenna. Seuraava päivä koittaa, ja mitäpä tiedät, pojan käsi ei edes parantunut vähääkään. Hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin osallistua kokeeseen tässä kunnossa. Grayn koenumero huudetaan, ja hän astuu turhautuneena esiin. Hän yrittää rauhoittaa itseään yrittäessään pysyä optimistisena tilanteen suhteen. Vasenta kättään arvioidessa hänellä ei näytä olevan mitään ongelmia, ja hän voi myös liikuttaa oikeaa kättään, jos hän ponnistelee tarpeeksi. Hänen nykyisenä strategiana on tarkkailla tarkastajan liikkeitä ja löytää niistä voittava strategia. Hän katsoo ehdokkaan ja tarkastajan välistä ottelua. Hakija ryntää sokeasti hyökkäämään, mutta hyökkäyksensä lopussa tarkastaja on tyyni ja seisoo rennosti odottamassa hänen seuraavaa siirtoaan. Ehdokas vetää miekkansa vielä yhteen viiltoon, mutta jopa se lyönti on avuton.
Se torjutaan, eikä vain se. Tarkastaja ohjaa hänen teränsä ennen kuin lähettää hänet lentämään viimeisellä iskulla. Kun hänen ruumiinsa osuu maahan, tarkastaja päättää kokeen tuloksen ja kehottaa häntä poistumaan paikalta. Saattaisit ajatella, että Gray on löytänyt jotain, mutta hauska osa on se, miten tämä mies kirjaimellisesti luovuttaa ja hyväksyy, että hän on juuri saamassa selkäänsä selkäsaunan. Hänen numeronsa huudetaan, jotta hän astuisi areenalle. Gray pohtii mahdollisuuksiaan ja tajuaa, ettei hän selvästikään voi voittaa tarkastajaa, joka tuhosi jopa häntä isomman ehdokkaan. Areenalla pojallemme myönnetään vapaus tehdä ensimmäinen siirto. Siitä huolimatta hän ymmärtää täysin, että tämä taistelu on yksipuolinen. Silti hänen on tehtävä jonkinlainen vaikutus. Taistelu alkaa Grayn rynnätessä lyömään. Hän muistaa mestarinsa neuvon, joka käski häntä käyttämään koko kehoaan voimakkaan viillon tekemiseen sen sijaan, että hän käyttäisi vain käsiään. Kanavoidessaan hänen neuvonsa liikkeeseen, hän ajattelee, että ainoa tapa, jolla hän voi selveytyä oikean kätensä menetyksestä, on käyttää sen sijaan muita lihaksiaan, ja niin hän tekee ensimmäisen lyönnin, jonka tarkastaja väistää helposti. Jopa nyt Grayn on vaikea taistella tavalliseen tapaansa. Loppujen lopuksi, vaikka hän yrittääkin korvata oikeaa kättään, se ei silti muuta sitä tosiasiaa, että hän on suuressa epäkohdassa tässä. Tarkastaja kostaa yrittämällä kaataa hänet, mutta Grayn hämmästykseksi miekka liikkuu aivan liian hitaasti. On kuin hän voisi lukea sen reitin ilman, että hänen tarvitsee kiirehtiä. Joten poikamme estää hyökkäyksen onnistuneesti ja tuntee edelleen tarkastajan voiman hyökkäyksen takana. Samalla hän arvioi, että tarkastajan tekniikka ei ole yhtä hienostunutta kuin sarjan. Joten jos hän voi vain keskittyä häneltä oppimiinsa tekniikoihin, on mahdollista, että hän voi hyödyntää tilaisuuden ja luoda aukon. Tämä strategia mielessään Gray ryntää täydellä voimalla yrittäessään ylivoimittaa ohjaajan. Voi, ja ohjaajaa todella työnnetään takaisin. Hänen nopeutensa on hänen oma tuhoonsa. Gray huomaa muuttuvansa itsevarmaksi tajuten, että hän voi helposti kaataa tämän tarkastajan. Hänen mestarinsa sanat välähtävät hänen mielessään jälleen. Heidän teränsä törmäävät jälleen kerran, mutta Gray ylivoimittaa vastustajansa täydellä torjunnalla, valmiina päättämään taistelun uudella itsevarmuudellaan.